Miltä tuntuu ennen suoritusta? Onko perhosia vatsassa? Ihan jäätävä tärinä. On vai? Oh. On niin vaikea rata. Näin paljon. No hyvä, tsemppi! Niin tää sun viritys niin tänään on toiminut? Se vetää se piukkaa tosi. Se on niin tiukka tilanne, niin se vetää noparin piukkaan tuohon levyyn. Mut ei ole lähtenyt irti. Ei, kun se ei ole kestävä lippu sille, että se kestää hinkat. No, on fiksu systeemi. Liian vaikea. Ainakin mahtaa